hienosti latu mutkitteloa. Tässä on vetty ahkioita, niin on joutunut vähän vetää mutkaa, kun nousua tunturille. Vähän alkaa päivänpaistettakin tulemaan, pilvet vähän väistyy tuossa takana. Pikkusen valoisempaa. Hienoa on kyllä hiidellä täällä tunturilaidalla. Alkaa jo kuuset vähentymään, kun nostaa ylöspäin. Katulemaan koivikkoa. Ei muuta kuin eteenpäin. Kävin tuossa vähän ylempänä tunturilla ja palasin takaisin. Puoli yhden maissa alkaa näköjään taas hämärtämään. Ei ole otsalamppuakaan mukana, niin pitää palata takaisin. Muuten pimeys yllättää. No tästä onkin mukava sujutella pitkästi alamäkeä. Thank you.